Vastasatanut lumi pöllysi iloisesti hiihtoesteratsastuskisoissa Nuuksiossa ennätyssuuren yleisön riemuksi. Parikymmentä ratsukkohiihtäjäyhdistelmää kiersi esteitä ja hyppyreitä sisältävän radan pareittain. Meno on erittäin hurjaa ja näyttäviä kaatumisia sattui paljon. Mikä tässä lajissa sinua viehättää? No se on varmaan toi vauhti. Vauhti ja sitten on kuitenkin aika monipuolinen, tuolla on monenlaisia esteitä ja tulee erilaisia tilanteita. Niin. Tämä tuntuu olevan ihan rasittavaa hevosellekin, mutta hänellä on ainakin virtaa vielä. Virtaa riittää jo, kyllä se alkaa jo kuivumaan ja hengitys tasaantuu, mutta kyllä se on hevosellekin rankkaa. Mutta tietysti jos on hyvä pohjakunto, niin sitten ei ole esteenä. Ajat! Onko tätä hiihtohommaa? Mulla oli 10 vuotta taukoa, mutta ennen sitä niin varmasti 20 vuotta. Mikä tässä on viehätys? Vauhti ja hauskaa. Hauskaa se pitää olla. Ja sitten se on kivaa yleisölle ja vähän erilaista tavalliselle ratsastukselle. Inge, käy hakemassa hiihtäjä. Kuinka hyvä täytyy ratsastajan olla, että voi vetää hiihtäjää perässään menestyksellä? No hänen pitää hallita se hevonen niin, että hän saa sen kuinka nopeasti tahansa ja pystyy myöskin rajoittamaan sitä niin paljon, että kun tulee vaikeat tehtävät hiihtäjälle, niin hän pystyy niin kuin säätelemään sen vauhtinsa niin, että hiihtäjäkin pystyy niin kuin selviytymään tästä. Miten hevoset tuntuvat suhtautuvan tähän? Tykkääkö ne? No kyllä ne on yleensä aika innoissaan ja varsinkin sen tähden, että kun tämä on kaksoislähtö, niin ne hevoset niin kun toinen innostaa toisessa ja vauhti sen kun vaan kiihtyy. Mirka pääsi vaihtamaan ensimmäisenä rataa hiihtäjineen. Tämä laji on sen verran näyttävää menoa, että siinä olisi aineksia isommaksikin suosikkilajiksi. Sanotaan, että minä tarvisin ison sponsorin, joka tekisi sen viehettäväksi tai innostaisi ratsastajia, vaikka on talviolosuhteet ja voi olla vaikeat olosuhteet kuljettaa ja reissata hevosten kanssa, tuoda niitä kaukaa tänne kilpailemaan. Mutta jos rahapalkinto on tarpeeksi iso, niin ne tulee vaikka mistä.